Täällä ollaan Paavon kalliolla. Pitää katsoa vähän näitä oksia. Onneksi tää on kuivaa tämä maakin, että ajatus niin on käydä vähän katsomassa vähän tonne päin. Vähän tästä täällä näkyy. Tänne. Ah, täällä menee joku tiekin näköihin. Tässä liukas kohta oli tossa. Voi harmi, kun toi mun pyörä on niinku... Näkyykö se täällä? Jossakin tuolla kohtaa justiinsa, niin... Hitto, minne tää tie muuten meni? Mä en kyllä käydäväs vähän. Mä en viitti mennä kävelemään, koska mun pyörä on tuolla. Joo, oho. Onko ollut luonto? Äiti ollut vähän pahalla tuulella, kun kattokaa, puita on vähän kaatunut. Tai meinaa vähän kaatua tossa vähän. Mennäänpäs katsomaan vähän. Ja vähän vahtiotta pyörääkin tossa. No tuskin täällä kukaan pyöriä vie. Keskellä korpea, hyvänen aika. Onneksi tää on kuivaa tää maakin. Näin. Eilen kyllä satoi vettä kyllä, mutta... Joku tien näköjään tässä menee. Joo. No eikös nyt lähetä takaisinpäin. Noita pingujakin mä oon ruvennut tekemään lisää ihan pitkästä aikaa. Niistä on ollut niin pitkä tauko ollut. Erittäin pitkä tauko. Ja koska tuli tämä koronaviruspandemia, niin sen takia mä niinku halusin vähän niinku päänteitä piristää vähän siinä vaiheessa vähän noissa uusilla pingujaksoilla vähän, että kun elellään tätä kurjaa aikaa, poikkeuksellista aikaa nyt eletään tänä vuonna ja tänä keväänäkin ja varmaankin kesällä ja syksynäkin elellään vielä samaa aikaa, niin joo. Haetaan toi mun pyörä tuolta, niin sitten jatkellaan matkaa. Mennään taas varovasti. Oho, tuolla on puu kaatunut ihan kokonaankin. Tuolla näkyy mun pyörä. Hitto, kun toi menee uudulta. Tuolla. Pyörä tuolla, niin lähetään vähän ajelulle. Täällä ei ole mitään marjojakaan varmaan hirveästi kerennyt kasvamaankaan, koska nyt ei täällä ainakaan näy mitään mustikoita vielä. Tossa joskus kesällä joskus niin rupee pikkuhiljaa
alkaa kasvaa, niin mustikoita ja puolukoita. Meillä aikoinaan joskus kasvoi mansikoita aikoinaan. Mä en tiedä kasvaako enää, mutta omenapuukin meillä on. Vai onko sekään enää elossa, mutta joo, jatkellaan matkaa. Otetaan tää jalka tästä irti ja jatkellaan matkaa. Toivottavasti ei eksytä. Kyllä mä käännyn takas, jos eksytään, mutta tää on varmaan se sama tie, mitä me käytiin silloin jiigailemassa, muistatteko? No mennäänpäs.
saatte katsoa, kun mä ajan polkupyörää. Hetkonen, liikkuuko tuolla joku? Joku näköjään siellä liikkuu. Olisiko oraava? Älviä pikkuerävä. Joo, jatketaan taas matkaa. No perkeleen, nyt menen nyt. Mainostulot menee, kun mä kiroilen tässä aikoina, niin. Eilen satoo vettä, mutta nyt on tämmönen vähän. Aamulla kyllä ehkä vähän paistoikin vähän muistaakseni aurinko, tai en mä tiedä. Mutta eilen oli kyllä niin paska keli, että paitsi illalla oli tuossa 8-9 jälkeen, niin oli niin. Avot oli taivasta näkyviä, paisto aurinko, ihan niin kuin olisi kesää. Joo. Ikkä en ole mennyt niin kuin tätä ollenkaan. Mä muistan niin kuin mä menin yhtä Alajuen lenkkiä, eli tuosta Metsäporasesta ja sitten siitä pikkusen matkaa sitten tulee niitä yläalamäkiä ja sitten kääntyy vasemmalle, missä lukee, että pyöreä suon tie. Siitä se menee Alajoelle se tie. Mä olin sitä mieltä, että loppuuko tämä ikinä tämä tie. Mutta sitten loppujen lopuksi tuli se tuttu, missä mä oon käynyt monesti taksilla viemässä. Mä oon viety yhtä tyttöä niin kuin kotia, joka asuu muuten Alajoella, niin mä en viitti sanoa sen nimeä, mutta monesti, niin sitten semmonen tuttu, sitten mä jatkoin sitä tuttua reittiä. Päästiin lopultakin sinne perille, mihin pitiikin, niin sitten. Mutta kun sitten, kun mä menin sitä Möttösen lenkkiä, niin herran jumala, se oli muuten pitkä. Mulla oli kädet aivan jäässä ja sitten näitä renkaan jälkiä. Mulla oli kädet aivan jäässä ja hirveä kusihätä iski kesken kaiken ja heti kun mä pääsin kotiin, niin ei muuta kuin äkkiä lämpimään suihkuun että nyt näkyy pelto. Mitä ehemettiä täällä näkyy? Ei kai mun tähän tarvinnut mennä. Minne helvettiin nyt joudun? Nyt ollaan jossakin. Ei kun hetkonen, tuollako vielä jatkuu tie. Kattokaa minne nyt jouduttiin ihan oikeesti.
katoon nyt. Siis mennäänkö jonnekin Kinnulan suuntaan vai minne nyt tämä tie menee? Mä ehkä luulin, että tämä tie menee sinne mollille päin, mutta taisi olla justiin sinne, piti kääntyä varmaan oikealle. Tai en mä tiedä. Tai hetkone. Eipäs vielä tota noin. Niin. Mä oon varmaan muistaakseni käynyt ehkä jossakin. Joku koululaisten kanssa mä oon käynyt. Eipäs vielä hätyillä, no panic. Nyt alkaa tulla kivikkoa. Jaha. Tonne ei vissi näin, tuo menee jonkun pihaa varmaan, mutta oottakaa, mun tää joutuu vähän tauluttamaan. Härveliä taas vähän. Suosittelen teitäkin pyöräilemään. Muistatte vaan ne turvavälit kumminkin. Meikäläinen menee illalla taas saunaan. Tossa 5 jälkeen. Toki mun pitää lähteä 4 syömään, mutta uskaltaako nyt pyöräin syömään, niin mä muistan, kun 3 viikkoa, kun tuli tämä, alkoi nämä etäkoulut ja kaikki, niin mä olin silleen niin kuin kotona ainakin 3 viikkoa, koska mä en niin kuin ottanut riskiä, kun tuli tämä koronapandemia, tilanne tuli tänne Suomeen, niin mä en ihan niin kuin ottanut riskiä siinä vaiheessa, mutta kun mä olin vähän kuin sitä mieltä, että nyt alkaa tulla niin sen verran hyviä kelejäkin ja pyöräilläkin saa. Mä en vissinäkään hukkaa näitä hyviä ulkoiluaikoja vähän niin kuin tämän koronan takia pelkästään. Se on vähän niin kuin mun mielestä aika epäterveellistä olla sisätilassa koko saakelin tämän pandemian aikana. Se vasta onkin epäterveellistä. Semmoinen jatkuva koneen äärellä istuminen ja katsoa jotakin lakkoa tai Ronipäkkiä tai mitä ikinäkään te nykyään nuoret katottekaan. Niin. Tai sitten minun videoitani. Alluteetä, lakkoa tai Ronipäkkiä tai hupiklippejä. Niin. Mun toinen kanava on hupiklipit. Niin. Katsotaan vasta ihan oikeesti, minne tämä tie oikein menee. Miten tää on näin paskaa tämä tie? Helvetti, ei täällä kukaan pysty polkasemaan. Jaksatteko te perkele katsoa tällaista, missä niinku tulee teknisiä ongelmia yhden vitun kiviin? Vittu. Älä vaan sano, saatana taas.
Miten tämäkin saa? Joo, tämäkin joskus vähän... Ei saatana soikoa. No niin, jääti. No onneksi ei jääti. Tää sisältää tosi paljon kirosanoja, kun minä täällä polkasen ja... Jos joku ei kestä kirosanoja, älä katso tätä videota. Tiedätkö te semmoista tupettajia kuin Ettan? Se muuten tota noin, niin mä en tiedä mikä sillä on pointti, sillä tupettajalla. Mä oon joskus kattonut sen striimejä. Se hermostuu tosi herkästi. Se on vähän niinku kuin pikkupoika. Niin hermostuu tosi herkästi, niin se jos te olette katsoneet sen rakevideoita, niin siinä puhutaan paneemisesta ja nussimisesta ja jos te olette katsonut, niin mä oon huomannut sen kanssa ihan täysin. Mä oon siitä, että kukaan tommoista perkele jaksaa katsoa. En mä mun tarkoitus loukata ketään, mutta niinku tällaista joo. Kato, nyt ollaan tässä. Tässä niinku ollaan nytte. Siis minne helvettiin me nyt joudutaan? Tätä ei oo editoitu ollenkaan. Tätä ei oo niinku... sensuroitu ollenkaan. Tää sisältää tosi paljon kirosanoja ja tosi paljon hiljaisuutta ja enemmän tällaista ihanan maiseman katsomista. Kunhan nyt vaan tulis se kohe, millä oli niinku tarkoitus niinku mennä. Tuolla on joku risteys tuolla näköjään. Eikö ookin mukavan näköistä tämä tie? Kivikkoa, hiekkaa, paskaa. Vaikka ties mitä. Kusta. No ei nyt oikeesti. Ei jumalauta. Nyt kyllä käännytään takaisin. Mä vaan jätän tän pyörän tänne. Käydäänpäs perkele katsomassa ihan oikeesti. Mä nyt kävelen tonne katoja. Pysyppäs polkupyörä siinä, niin mä pääs käyn katsomassa. Että missä pirussa me nyt ollaan?
hyvät katsojat, jos te menette lenkille, niin teidän pitää tuntea nämä reitit, mitä te menette ikinäkään kiertämään. Älkää tehkö missään nimessä kuin minä nyt tällä videolla. Minä nyt tässä videossa höpsänä tupettajana menen ihan minne sattuu. Tämä ei ole lainkaan se tie, mihin olisi pitänyt mennä. Tämä ei ollut lainkaan se tie. Alutee palaa kohtaa asiaan. No niin. Täällä ollaan taas. Paremmilla teillä ei kyllä toi tie ei kyllä ollut sitä. Parempaa ei tätä pysty enää suunnaamaan. Niin nyt palataan taas. Ehkä vittu. Toi satula. No. Me varmaan mentiin väärään suuntaan varmaan, että. Eikö tämä saatanan satula pysyy? Että tota noin. Miten nämä satulat voi olla niin hemmetin vittumaisia? No niin, jatkuu. Reitti jatkuu. Taidettiin mennä väärään suuntaan, että nyt mennään toista suuntaan. Tuo äskönen tie, se oli niin paska, että ei siellä kärsi edes kuvat. Se on semmoista pehmeitä paskaa ja. Puoli tuntia jo kuvattu ja nyt ollaan ajeltu ihan missä saat. Tästä saisi oikein hyvän sketsin. Pitäisikö alkaa suunnittelemaan? Kirjoittakaa kommentteihin, että miten teidän karanteeni on oikein mennyt. Mä en tiedä kuuleeko minun ääni, kun täällä tuulee niin mahdottomasti. Miten teillä on karanteeni mennyt? Kirjoittakaa kommentteihin. Mieluummin kokonaisina lauseina, että mä tiedän, että mistä te oikein puhutte. Jos te vastaatte pelkästään tätä hyvin, niin mä saatan luulla, että mistä te oikein puhutte. Että karanteeni meni.
siitä jatkatte lauseen. Te tiedätte äidinkielen tunnin tosi hyvin. Tehtävä jatka lausetta. Että mä sitten tiedän paremmin, että mistä te oikein puhutte. Silloin alkuvideosta kuvattiin. Jos te olette katsonut Pasi Vieraho videoita, niin sekin tekee tosi paljon semmoisia videoita, missä se käy ja mitä se tekee ja mitä se hakee. Että varmaan kohta minäkin alan tekemään sellaisia vaikka kotityöhön liittyviä videoita ja on niin paljon hiekkaa, että joutuu taluttamaan. Niin tämmöisiä kotiin liittyviä.